Vanerkesin kavereista monet, Jussi ja ihan niitä varhaisemman vaiheen poikia sieltä ajoilta, jolloin Vanerkesillä ei ollut vielä nimeäkään, niin tulivat juhliin mukaan. Mun veljeni Heka oli tuotu Kroatiasta valtion kyydillä ja hänen matkansa päättyi sinne Kroatian kadulle 69-vuotiaana. Heka teki monta laulua. Hän otti maasta tomun, loi siitä ihmisen ja tomuun hän laittoi hengen ikuisen laulun savi-ihmisestä. Mutta ennen sitä hänellä oli aina tapana nimittäin lähettää ne laulut kasetilla, kun me ei kukaan olla opetettu nuotteja. Niin hän aina lauloi yksinään, kun tiesi, että ei kukaan ole kuulemassa, niin pani nauhurin päälle ja äänitti ja lähetti mulle ne laulut ja kysyi, että olisiko tästä jotakin. Ja tämä laulu tuli vuonna 1981. Ja mä olin silloin lähdössä. Mä olin lähdössä itse asiassa Prismalle tekemään Hän saapuu -levyä. Ja noihin aikoihin Heka kirjoitti tämän laulun. Meidän setämme oli kuollut, meidän mummomme oli kuollut ja meidän isämme oli saattohoidossa. Ja silloin Heka piirsi tämän laulun. Hän itse sanoi, että se syntyi, kun hän viimeisen kerran sanoi heit meidän sedällemme, joka sitten hyvin pian nukkui pois ensimmäisenä noista kolmesta. Voi
ihan sanattomaksi vetää täällä. Annetaan vähän pojille. Me jo päivänä tässä juteltiin, että me entiset helluntainaiset ollaan sellaista porukkaa, että meillä on tapana maksaa omat lystit. Ja tämähän on ilmainen konsertti, mutta nyt käy koppa kiertämään, että jos joku haluaa laittaa, niin kiitos lahjastasi. Saadaan vaikka hemmalle vähän leipää. Ai niin, se tarvii. Oli huono kannustus. Mutta rauhalle leipää. Me ollaan sillä tavalla aika reiluja näiden rakkaiden ystävien kanssa, että niillä on kovat vaatimukset, kun ne tulee tällaisille keikoille ja ne maksaa tosi paljon. Ja me yritettiin löytää niinku rahaa, että me jotenkin saatais, mä oon pistänyt omistani aika paljon, mä vähän pyytäisin teiltä apua. Nyt tänään pojat tulee ilmatteeksi, mutta kaikki tää härpäkke, mitä täällä on, niin pikkusen maksaa. Niin siis ihan sillä tavalla vaan, että ei olta seurakunnalle, eiks niin pastori, ei olta seurakunnalle niinku taakaksi. Joo, johtava pastori sanoo kiitos sieltä. Mutta niin kuin sanottu, tää ei ole siis missään nimessä pääsymaksu. Nauttikaa ehdottomasti tästä legendaarisesta bändistä. Ne periaatteessa esiintyy kerran 10 vuodessa. Mutta tämän viikonloppun aikana ne esiintyy sekä täällä että Metrotampparissa. Eli nyt 20 vuotta on hoidettu yhden viikonlopun aikana. Ja sitten kun 20 vuoden päästä meillä on taas täällä, niin eiköhän uudestaan tultaisi. Joo. Ja nyt onko tämä joku yhteislaulu, mitä me lauletaan yhdessä myöskin kovaa ja on sun uskomaton ääniempaa. On, kerta kaikkiaan. Oikein melkein tulee joku kaden mieli. Muistatteko tämän? Tämä menee. Thank you.
jossa Puanyrkes laulatti porukkaa. Ja siellä oli kaksi, ei ollut näitä puhaltajia, vaan oli kaksi harmonikkataiteilijaa, eli Hannu Vaurula, saksofonistin ukki, ja Pekka Karjalainen. Ja Pekka Karjalaisella ja Hannu Vaurulalla oli se ongelma, että Puanyrkes ei pysy tahdassa. Tuli mieleen muuten, että tämä laulu oli niitä lauluja, että ei pysytty taaskaan. Mä Pekalle sitä hienovaraisesti sanoin, niin Pekka sanoi, että pitää olla taiteilijan vapaus. Ja tästä mennään sujuvasti. Kestääks teidän korvat? Joo. Hyvä. Mä voin kertoa sulle sen voisin. Tuossa äsken oli toi kappale, jossa puhuttiin kohta saapuu Jeesus, se ekan sanottama kääntää kappaleen. Niin hyvin usein elämän lopun aikoja, niin meille eluntalaisille, niin nämä on tuttu teema. Ja ne laulut oli vähän sellaisia synkkiä, ei kovin iloisia. Kohta saapuu Jeesus, meidän vapautumisemme päivä on vähän iloinen country. Ja tämmöinen positiivinen sanoma. Ja tässä seuraavassa myös on vähän samaa teemaa. Mä voin kertoa sulle sen voisin. Nyt mä pikkusen, en sano ääneen, sitten pikkusen tai puhua tuonne rokin puolelle. Älkää kertoa teille. Laanosen Leevin. Tänään soitin yhdelle ystävälle ja kysyin, että onko se Leevisen laulu siellä. Ja sanoin, että ei ole Leevisen laulu, eikä Launosen Leevikään.
Leevi teki tämän muutettua Jyväskylään sieltä maaseudulta. Lähti opiskelemaan opettajaksi ja kertoo, kuinka hän katseli poikamaailmalla kaupungin valoja ja alkoi piirtää kaikki se lapsuuskodin perintö,